Ja tervetuloa taas tänne Cafe Board Gamein roolipelien pariin. Mä oon tosiaan pelinjohtajanne Ilmari. Ja tänään me Sä oot ihminen. Virka yskä. Minäkin yskin joskus. Tänään me siis tosiaan aloitetaan tämän tähtikolmikon kanssa, koska meillä on yksi raudoittaja, jonka varma toipuminen ei ole vielä osoittanut, että onko hän tänään pelipöydässä vai ei. Mutta sitäkin suuremmalla syyllä otetaan nyt teiltä kolmelta pieni esittely vielä ja ottakaa vaikka semmonen, nyt keskitytään toivoon tässä sessiossa, eli mikäs on teidän suurin toivo tulevasta pelistä? Mä oon Helmi ja mun suurin toivo on nyt se, että me saadaan jotenkin kerättyä itsemme ja uudella tarmolla eteenpäin. Mä oon AV ja mun suurena toiveena on jonkinnäköinen pilkahdus semmoisesta terveestä ryhmäytymisestä. Mä oon Antti ja mun suurin toiveeni on se, että mun hahmo saa levättyä. Sillä on kaikki mahdolliset taakat, mitä voi olla ja haavat sun muut, että niitä saadaan vähän paranneltua ja saadaan vähän tätä katarsiksen jälkeistä lepoa. Ja seuraavaksi katsotaan, minkälaista katarsista löytyy vai mennäänkö jopa jonkinlaisen muun tragedian puolelle tässä pelissä. Se selviää kohta, kun luvassa on Merheal raudoittajat. Te havahdutte aamuun Davrenin tornin kaupungista, Davrenin linnasta, teille varatusta yhteisestä huoneesta. Teidän ruumiinne on edelleen erittäin raskas. Joitakin jäseniä ja vanhoja haavoja särkee edellisen päivän johdosta, sillä vain yksi yö on kulunut siitä, kun te olette onnistuneet paitsi pelastamaan tämän kaupungin taianomaiselta pommiuhalta myös päihittäneet myrskyn minuarin ja kuitenkin herätessänne kirkkaaseen päivän valoon, kuullessanne meren pauhun, aamuiset lokit sekä jopa muutamat visertävät linnut, niin tässä päivässä on jotain sellaista raikkautta, mitä edessänne ei ole hetkeen ollut. Te havahdutte. Mitähän seuraavaksi? Niel vain loikoilee sängyssään hetken ja antaa päänsä painua kohti pehmeää untuva tyynyä vielä kerran ja katsoo kohti kattoon ja yrittää olla ajattelematta mitään. Aurelio tulee Eldridin juttusille. Onko meillä mitään suunnitelmaa tälle päivälle? En ole vielä miettinyt niin pitkälle, mutta meidän täytyy lähettää raportti. Aivan. Aurelio vilkaisee Nialiin päin, että ei ole kuuloetäisyydellä. Te ehkä joudutte jopa poistumaan tästä teidän makuuhuoneestanne ja te astutte seuraavaan tilaan, joka näyttää olevan jonkinlainen portinvartijan tupa. Teidät on majoitettu aika lähelle muuria. Ja huikkaa ovelta. Lisätkää raporttiin sana myrskyn surmaaja. Ehkä voin sen tehdä. Kun ovi on sulkeutunut perässä, niin Aurelio nyökkää. Pitäisikö meidän puhua Nialista? Sinä olet johtaja ja meillä on kenties taian käyttäjä. Tiedän. En halua astua varpaille siihen tietenkään. Ei tietenkään. En varsinaisesti ole kovin pitkää johtajakoulutusta saanut. Tiedän, mutta se sinä nyt olet, joten sinun on tehtävä päätös. Niin on. Minusta
Meidän pitäisi ehkä kysyä Nialilta. Voimmeko tehdä niin? Mitä mieltä sinä olet? Voimmeko, vai suuttuukohan meille? Hyökkääköhän meidän kimppuumme? En tiedä. Toki me olemme raudoittajia. Mutta se on tehtävä ennemmin tai myöhemmin. Tekisin sen mieluummin ennemmin. Ehkä kysymme Nialilta ennen kuin kirjoitan tästä myöskään raporttiin, jonka jälkeen päätämme mitä tehdä. Se on viisas valinta. Sinä olet, vaikka kenties päätät vastaan, niin hyvä johtaja. Se on viisas päätös. Kiitos. Teemmekö sen nyt? Kyllä. Aurelio avaa oven Eldridille. Nial, Se oli nopea raportti. En vielä kirjoittanut raporttia. Minulle jäi hieman epäselvyyksiä tästä laivalla tapahtuneesta. Niin. Kun olimme kannen alla, minusta tuntuu, että ehkä näin jotain. Jotain sinun kädessäsi, nyrkissäsi. Tarkoitatko sitä paperisivua, jonka melkein sytytin tuleen? Tarkoitan jotain muuta kuin sitä paperisivua. Tarkoitan niitä kipinöitä. Mitä niistä? Käydätkö sinä taikuutta? Minä? Taikuutta? Onko hänkin saanut kovan iskun päähänsä? Voi voi. Odotappas kun minä näytän. Ja Nial ottaa taskustaan palan polttoöljyyn kasteltua soihtukangasta, jonka hän repäisi eilen. Ja tulukset, jotka ovat sen vieressä. Katsopas tätä. Nial asettaa kankaan kämmentään vasten ja ikään kuin veitsien käyttäjän sorminäppäryyttä käyttäen ottaa tulukset 2 sormen väliin ja iskee niitä toisiaan vasten. Tässä on sinun kipinäsi. Ja vähän palasoihtukangasta. Se on kaikki mitä tarvitaan. riittääkö Nialin sorminäppäryys uskottavasti esittämään tämän käsillä olevan tempun? Ei riitä, mutta hän puskee. Hän on epävarma, koska hän joutuu valehtelemaan kollegoilleen. Silti se ei riitä. Ja te huomaatte tämän eleen, joka ei aivan täysin saa soihtukangasta syttymään. Se ei aivan täysin näytä vakuuttavan. Ja Nial, tunne tätä liikettä tehdessäsi nousevan lämmön, joka alkaa kihelmöiden kerääntyä käsiisi. Ja me jatkamme tästä seuraavassa luvussa. Aurelio ja Eldrid, te näette Nialin epäröivän ilmeen. Tämä kyseinen esitys ei tunnu menevän läpi ja te alatte nähdä punan kerääntyvän hänen kasvoilleen ehkä kuin häpeästä, mutta Nial, tunnet itsessäsi sykkivän jonkun paljon vahvemman. Riittääkö tahdonvoimasi pitämään nousevan lämmön kaukana? Joudut tähän haasteeseen haitalla. Hän heitti Vyrmran ja Pelgirin, mutta haitassa Pelgir ja hänen epäonnensa on se, mikä jää voimaan. Ja nyt tällä hetkellä Nialin yrittäessä esitystä hänen kätensä alkavat tärisemään ja se, mitä te seuraavaksi näette, uhmaa teidän kaikkea todellisuuden käsitystänne, sillä liekki räiskähtää, vaan ei suinkaan Nialin sorminäppäryydestä, vaan hänen paljaista kämmenistään kirkkaaksi roihuksi kumpaankin käteen, joka rätisten ja viheltäen repii ilmaa. Minä en saa sitä pois. Nial, ei hätää. Hengitä.
Rauhoitu. Teetkö sinä tuon? En minä tee sitä. Aurelio ryntää katsomaan Nialin kämmäniä. Riittääkö Aurelion taianomaisten tieteiden ymmärrys tähän, minkä näet palavan ja korventavan Nialin käsiä? Riittää. Se tuntuu, kehon liikkeet siltä, kuin se olisi pakonomainen tarve, ja te huomaatte, että tämä tuli ei ole perinteistä liekkiä. Se on sellaisena alkanut, mutta nyt se näyttää vihertävän, kellertävältä, ja Nial, melkein kuin päässäsi kuulet kirkkaan äänen. Sinä leikit väärin, sinä et noudata sääntöjä, ja Aurelio, et keksi mitään nopeaa tapaa pysäyttää liekkiä, paitsi katkomalla käsi, heittämällä sitä araskuljauheella, paitsi se on jo teiltä hävinnyt aikaisemmin. Mene pois! Nial, riittääkö tahdon voimasi pusertamaan liekin? Ei riitä. Ei riitä. Liekki kasvaa yllättäen. Aurelio, joudut ottamaan taka-askeleen. Nial, joudut kannattelemaan tulisia pilareita, jotka kasvavat nyt puusta vahvistettuun aiemmin sortuneeseen kattoon, sytyttäen sen liekkeihin. Te tajuatte, että tämä palo saattaa kohta saada jo kruunun kaartin paikalle, ja kätesi tuntuvat raskailta näistä valtavista pilareista, ja joudut todella käyttämään keskittymistäsi, ettet suuntaa niitä vahingossa kuolettaviin suuntiin. Menkää pois, juoskaa! Elri, mitä me teemme? Eldrit, kun tutkii, onko lähistöllä vettä, jotain vesitynnyriä tai vastaavaa. Nopealla silmäyksellä huomaat nurkassa ainoastaan pienen vadin, missä on ollut hieman peseytymiseen ja kasvojen pyyhkimiseen käytettyä vettä. Ei välttämättä riitä tuollaisen palon tukahduttamiseen. Muutamia peitteitä on sängyissä, mutta on epävarmaa tietää, riittävätkö nekään. Eldrit juoksee ulos huoneesta ja viittaa Aureliota suojautumaan myös. Mitä Aurelio tekee? Aurelio katsoo vielä Nialia oven raosta, mutta perääntyy sitten itse. Nial, olet huoneessa, kätesi sykkivät lämpöä ja kuulet päässäsi äänen. Kai ymmärrät, että lahja on jotain, minkä minä olen jakanut sinulle. Sinussa on minua. Älä luule, että voisit toimia yhteistä leikkiä vastaan. Mene pois. Nial ottaa sytyttämisestä huolimatta toisen tikarin ja pitää sitä kaulalla. Mene pois tai minä menen. Se veitsi kuumuu silmän räpäyksessä valtavaksi hehkuvaksi teräksi. Tuliliekit rätisevät sormiesi läpi, kun koitat painaa kättäsi nyrkkiin. Se tulisuihku kipinöi vaatteisiisi sulattaen ne ja saaden uusia palovammoja ihollesi. Ja kun veitsi kohoaa koskettaen melkein suudellen kaulaasi kuumana, niin äkkiä sihahdus. Ja kätesi kohoavat polttavaa höyryä. Tikari on sulanut mustaksi raudaksi, joka on polttanut kätesi, mutta kätesi ovat sammuneet. Pysy poissa. Älä tule takaisin. Sinä itse halusit minut. Minä olen aina vierelläsi. Leikit kanssani tai et. Ja sitten ääni ja lämpö kuitenkin loittonevat. Aurelio kurkkaa sinne huoneeseen. Nial lysähtää lattialle Astuu. uupuneena. Aurelio, olet nähnyt tämän kaiken, kuullut Nialin toimet ja sanat, Eltrid myös osittain. Kuinka voit? Aurelio tutkii lääkärinomaisesti mitään jälkiä tästä. Huomaat, että se mikä on näyttänyt palovammoilta onkin vain nokea ja jonkinlaista tuhkaa, mikä ei ole vahingoittanut Nialia. Eivät edes ne tulisuihkeet, jotka ovat polttaneet reikiä hänen vaatteisiinsa.
nekään eivät ole jättäneet pysyviä jälkiä iholle. Uskomatonta. Voin hyvin. Kiitos vaan kysymästä. Onko tällaista tapahtunut ennen? Mitäs luulet? Niel, rauhoitu. Eldrid, Mitä? minä en tehnyt tätä tahallani. Minä en käyttänyt taikuutta. En minä osaa käyttää taikuutta. Kenelle sinä puhuit? En minä puhunut kenellekään. Niel, kerro meille. Minun on kirjoitettava tästä suoraan raporttiin. Et kirjoita! Ehkä me nyt puhumme tästä keskenämme. Minä puhuin. Niin. Minä puhuin sille, joka minua piinaa. Minä puhuin tavallaan itselleni, mutta minussa on kai myös joku muu. En minä osaa sitä paremmin selittää. Hän on... Niin. Ailn. Tulen Minuar. Siksi sinä kyselit hänestä myös laivan kannen alla. Toivon, että myrsky olisi vaimentanut sanani niin, että et kuullut niitä. Niin. Hänet minä haluan löytää, jotta minä voin olla vapaa ja saada kostoni. Ja te. Jani aloittaa toisen veitsen, joka ei ole vielä sulanet tulessa. Te ette estä minun kostoani, ettehän. Niel. Onko tuo todella ainoa tapa, jolla sinä voit puhua? Veitsen kautta. Mitään muuta tapaa tässä maailmassa ei todella ole. Se on Poika tämän parikka. maailman todellisin kieli. Nial, meillä on yhteinen tavoite. Tappaa Minuarit. Mutta jos me emme luota sinuun, miten me voimme tehdä sen yhdessä? Jos sinä et luota meihin. Ja miksi minä luottaisin teihin? Ihminen, joka ei johtajuudestaan huolimatta kykene meitä johtamaan. Ja toinen, joka ikään kuin vierestä vain seuraa kaikkea. Jolla ei ole pelissä mitään. Ja tulen Minuarin riivaama poika. Pata kattilaa soimaa taitaa olla se sanonta, mitä täällä päin sanotaan, Niel. Voimmeko me puhua ilman veitsiä ja... Ei Ja minua laittaa kiinnosta, veitsensä pois. onko sinussa tulen Minuar, kunhan sinun tarkoituksesi on päästä siitä eroon. Tiedän, että sinä vihaat haltijat. Me emme ole täällä ystävyyden takia. Me olemme täällä raudottajina. Suojelemassa viattomia. Voimmeko me tehdä sen? Voimme tehdä sen, jos se on sitä, mitä johtajamme haluaa. Totta kai se on. Tässä tehtävässä, näissä tehtävissä, me olemme kaikki, mitä meillä on. Minä teen niin kuin sinä haluat, kun aika koittaa, kumpikaan teistä ei seiso minun kostoni edessä. Minuarin hiljentäminen on kaikki, mitä me haluamme. Miksi me sitä estäisimme? Vaikka se vaatisi taikuutta, minä teen sen. Minä teen sen, vaikka se polttaisi minun sieluni helvetin tulessa. Sen me taidamme sitten nähdä.
Tämä kaikki käy minulle, mutta kun ystävämme Gustav virkoaa, Älkää kertoko hänelle. Älkää kertoko Gustaville tästä. Minä pidän sen kontrollissa, minä lupaan. Älkää kertoko Gustaville. Älkää kertoko. Ensin täytyy nähdä, että Gustav todella virkoaa. ja jos lupaat pitää tuon todella kontrollissa, jos se on mahdollista. Minä leikin sääntöjen mukaan. Se on kaikki, mitä me haluamme. Onko tämä hälyttänyt jonkun muun paikalle? Te alatte kuulla vartijoiden askelia ja pian te huomaatte Linnanvoudin, joka on suuri piikkinuija paljastettuna 2 vartijan kanssa. Hän näyttää olevan vielä jonkinlaisessa yöpuserossa, kypärä päässä, nuija kädessä. Raudoittajat, raportoikaa uhka! Pelkir sentään! Kenen idea on sekoittaa vesimalja ja polttoöljy keskenään? Minun piti vain näyttää pieni temppu ja teen sen siitä sitten. Se on peikkoviinan ansiota. Tästä sen sitten saa. Ei mitään hätää, Linnanvouti. Me liekit näkyivät tulossa asti. Me ajattelimme, että josko se haltija, joka on vieläkin karkumatkalla, niin... Mutta te olette kaikki... Aivan niin, tämä oli... Ei kannata tuolle nulikalle antaa kyllä sitä klunkkia enempää ja... Vaikka hänellä taitaa olla teistä kovin viinapää. No, olkaa varovaisia. Ja me juuri saimme tuon katon paikattua minuarien tulen jälkeen, niin me ei tarvita enää yhtään lisää onnettomuutta. Täytyy katsoa noi nokiset hirret ja mitä niistä on jäljellä. Ja sit hän alkaa sadatelle vähän niin kuin poistumaan ja ne vartijat kattoo vielä teitä kerran ja sit nyökkää vaan ja lähtee Voudin perässä. Asia on siis sovittu. Täältä erää kyllä. Kunhan pidät lahjasi, tai siis tuon kurissa ja ehkä vähän kielisi myös silloin tällöin, niin lupaan Lahja. ainakin, Niinkö? lupaan olla kertomatta Gustaville. Hyvä on. Minä teen niin kuin te haluatte. Mutta nyt minä tarvitsen jotain parempaa päälleni kuin näitä palaneita riekaleita. Mm. Ja meidän pitää katsoa, miten Gustav voi ja miten se raportti. Kyllä. Pyydämme Linnanvoudilta uusia varusteita ja minä kirjoitan raportin. Minä tarkistan Gustavin voinnin. Aurelio lähtee kohti Holvia tarkistamaan, mikä on Gustavin tilanne. Sillä aikaa Nial pystyy hoitamaan kruununkaartin kautta itselleen uusia varusteita. Kaikki nahkahaarniskoista tikareihin ja muihin aseisiin, mitä teiltä uupuu, annetaan teille. Samoin myös Eltrid pystyy saamaan sieltä uuden miekan hävinneen tilalle. Ja mitä kaikkea Eltrid, joka on jäänyt huoneeseen kirjoittamaan, mitä kaikkea hän raportissaan mainitsee? Eldrid mainitsee raportissaan pommiuhan, joka saatiin taltutettua. Hän kertoo myös tietysti myrskyn minuarista. Ja hän kertoo tästä haltijasta ja näistä sadonkirjan sivuista ja arkusta. Ja siitä, miten ne ensin saatiin haltuun, mutta sitten menetettiin. Ja hän kertoo Gustavin kriittisestä tilasta, mutta hän ei ainakaan vielä kirjoita mitään tästä Nialin lahjasta. Ja kivinokka
hänen pieneen jalkaan sidottuun kantopakkaukseen asetetaan tämä raudoittajien raportti ja kiipeät Davrenin tornin majakkaa ylös sen huipulle asti, josta näet koko tämän alla aukeavan rannikkokaupungin ja siellä päästät Gustavin suuren merikotkan ilmaan ja sen pitkät siivet kantavat sen kauas kohti pääkaupungin rautatornia, jossa varmasti johtajanne Aevar poltettu jo odottaa teiltä sanaa. Ja seuraavassa luvussa kuulemme raudoittajien ajasta kaupungissa lisää. Aurelio, saavut Holvin pyhäkölle, kävelet parantolan läpi, jossa vääntelehtii kivuissaan olevia haltioita ja muutama eiliseen Kaunokorttelin lynkkaukseen osallistunut ihminen. Molempia hoidetaan heidän haavoissaan ja huomaat, miten haltijat sadattelee omalla kielellään ja ihmiset omia kirouksiaan heille takaisin, kun jopa täällä sairasvuoteella, missä holvipappien silmissä he ovat yhdenvertaisia, niin jopa täällä jatkuu se vihanpito, jota te ette edeltävänä päivänä täysin saaneet pysäytettyä. Huojennukseksesi saat tältä holvipapilta sanaa, että Gustav on pysynyt turvassa ja lähtenyt paranemaan ja sut johdetaan pieneen huoneeseen, missä Gustav lepää. Uurteiset, säänahavoittamat kasvot rauhallisina, vihertävä parta ja hiukset leviävät hänen ympärillään, mutta väri on jo alkanut palata noille kasvoille. Ja muutama holvipappi myös kehuu Gustaville tehtyä ensiapua. Sen tekee näistä tämä tukevampi pälvikaljun peittämä pappi, joka näyttää johtavan tätä paikkaa, vähän raapii suurta poskeaan ja te olette kyllä tehneet sellaista työtä, että no, ei moni minun pappini pystyisi ensiavussa samaan. Tein minkä voin. Ne siellä Rovenassa kouluttavat lääkärinsä hyvin selkeästi. Vai oletteko Rovenasta, päättelin vain kun... Olette aivan oikeassa. Äitien temppelistä. Kasvanut oikeastaan siellä. He opettivat hyvin. Kyllä. Sääli, että meillä Holvissa on vain niin vähän noita luostareita. Niissä saa aina hyvä oppia. Kun nuorasta pitää opettaa, niin oppii pakostakin. Ja kun olet ehkä kääntymässä pois Holvilta, niin kruununkaartin vartija kiirehtii luoksesi. Herra raudoittaja, me olemme saaneet hänet. Me olemme saaneet sen haltijan. Tulkaa nopeasti. Ja sitten yksi vartija lähtee juoksemaan, juokset hänen perässä. Muutama muu vartija liittyy mukaasi ja tämä nuori pisamainen oranssitukkainen poika, joka tuli alkuun hakemaan, hän liikkuu kahden vanhemman miehen seurassa ja he pyrkivät kaikki ristiin rastiin selittämään sulle tätä tilannetta. Me olimme Kaunokorttelilla, tutkimme siellä vielä paikkoja ja koitimme paikata vahinkoja ja siellä yhdessä pirtissä nurkassa, niin hän oli palannut sinne keräämään jotain tavaroita ja me menimme ja piiritimme hänet sinne. Hän on siellä, ei pääse minnekään keihäänkärjen päässä, mutta... Hän on siellä edelleen. Hän on siellä tällä hetkellä, kyllä, mutta se haltioista vanhin, se siinä oranssissa kaavussa, se meni hänen mukaansa ja me vain piiritimme rakennuksen, emme uskalla tehdä mitään. He vaikuttavat taianomaisilta, ties mitä metkuja keksivät vielä. Tiedättekö, onko heillä sellaista arkkua mukanaan? En ole varma. Minä näin, sanoo tällainen vanha harmaapartainen ukko. Minä näin, että kyllä siellä joku arkku oli, kun se keräili sinne jotain lisää paperia. Että juu, on siellä arkku.
Selvä. Oletteko te ilmoittaneet muille raudottajille? Olemme juuri lähettämässä sanaa linnalle, mutta tilanne voi kehkeytyä nopeasti siksi, kun huomasin sinut Näyttäkää tietä. Kyllä. Ja he kiiruhtavat ylätorin poikki, missä lavaa ollaan jo laittamassa tästä edeltävästä päivästä ja lynkkauksesta syyllisiä varten. Ja sitten lähestyt Kaunokorttelia, näet sen hajotettuja ikkunoita ja ovia. Muutama puu on revitty ja kaadettu ja hakattu. Näet vielä vanhoja verenjälkiä siellä täällä. Ja ne haltijat, mitä kohtaat, näyttävät varustelevan jonkinlaisia vankkureita, kuin he aikoisivat lähteä. Kaikki, kuin he aikoisivat lähteä, ketä näet. Talot ovat jääneet tyhjiksi, väkeä on kerääntynyt. He ovat saaneet tarpeekseen, vaan yksi ei pääse lähtemään. Löydät kaartilaisia keihäiden kanssa, ehkä 4 kappaletta, jotka piirittävät tätä hieman reunassa olevaa kirjavaa taloa, jossa vielä edeltävänä päivänä nautit teetä tämän haltijan kanssa. Nyt huomaat, että ovella seisoo tämän Kaunokorttelin vanhimpia haltioita, joihin monet tukeutuvat hädässään. Ylväs, ryppyjen uurtama kasvo katsoo sinua kohden. Vanha haltijanainen, jolla on kultana harmaantuvat, melkein jalkoihin asti ulottuvat hiukset ja monikerroksinen vaaleanoranssi kaapu pysäyttää sinut suljetulla ulko-ovella. Tervehdin häntä haltijoiden kielellä formaalisti. Hän vastaa haltijoiden kielellä ja ne teidän keskustelunne ajanne kruununkaartilaiset silmäilee toisiaan. Jo tarpeeksi olette tehneet. Jättäkää tämä piinattu sielu ja se, mikä teille olisi vaaraksi, minkä ainoastaan hän voi turvallisesti kätkeä. Tämä ei ole teidän taistelunne. Hän ei ole käymässä taisteluun enää. Saanko puhua hänen kanssaan? Muutaman sanan vaihtaa. Riittääkö Aurelion suostuttelu? Ei riitä, mutta Aurelio puskee. Hän on hiukan pelästynyt siitä, mitä tuleman pitää, jos asiat eivät mene hyvin. Ja Vyrmra, jättikäärmeen onni on sinua siunannut, sillä hän nyökkää. Voin päästää sinut yksin sisälle hänen kanssaan. Jos jätät aseesi ulkopuolelle, sillä aseita ei hänelläkään ole. Ojennan hänelle. Joo, Oikein hän mitä mulla ottaa vastaan sen elegantin pistomiekan ja kevyen yhden käden varsijousen ja päästää sinut tilaan, jossa Navreen kylmässä hiessä hiukset liimautuneet puolihaltijan kasvoille, jonka kyömymäinen nenä kertoo ihmisverestä, ja hän on vaihtanut takkinsa toiseen, varustautunut kuin olisi matkalle lähdössä pitkään viittaan. Ja hän on ollut pakkaamassa arkkua, joka nyt lojuu auki, kun hän koittaa pähkäillä seuraavaa tietään kartta avattuna, ja hän säpsähtää nähdessään. Olen aseeton. Samoin. Tulin puhumaan. Minä olen yrittänyt sitä samaa myös, mutta näinä aikoina se on kortilla. Tiedän. Jos haluatte puhua, puhu. Olen pahoillani siitä, mitä tein, mutta en nähnyt muuta keinoa. Olen hyvilläni siitä, että hän ei kuollut, jos vain hänen lastensa takia. Uskon sanasi. Mikä sinun suunnitelmasi on? Minä Onko sinulla keinoa paeta tältä ilman tuota väkijoukkoa? Tai tuon väkijoukon läpi, huomaamatta? käytin viimeiset kääröt tahriintuivat minun omaan vereeni, ne eivät toimi enää. Sanat sotkeentuivat, kun kiipesin linnan kielekettä alas mereen ja vereen. Ei minulla ole paljonkaan suunnitelmaa, jos rehellisiä ollaan.
Mutta se, mitä minä olen tekemässä, on oikea asia. Tämä sadonkirja. Mikä se on? No, harva ihminen ehkä tätä muistaa, mutta haltioiden suvuissa tätä yhä kerrotaan. Se juontaa juurensa aikaan, jolloin minuarit vasta saapuivat Nameleoniin pohjoisen kansan luokse. Kerrotaan, että kuningas pelasti heidät peikkojen hirmujoukolta, ja näin minuarit vannoivat palveluksen valan ja jäivät Nameleoniin auttaakseen kansaa. Silloin tämä maa, se oli karumpi kuin nyt, erämaata ja tuntraa. Kesää ei tunnettu samalla tavalla kuin nykyään, mutta minuarit halusivat auttaa. Joku heistä, en tiedä kuka, kirjoitti sadon kirjan, jolla voi ulottaa luonnon mahdin kaikkialle Nameleonin alueelle. Ja sillä kirjalla he saivat Nameleonin kukoistamaan. Mutta siihen kirjaan, kuten olen nyt oppinut, siihen sisältyy myös voima muuttaa luontoa mielensä mukaan pohjoisessa, tällä alueella. Jos se joutuu väärin käsiin, minuarin tai haltijan, ehkä jopa teidän, sitä voidaan käyttää väärin. Ehkä sillä voi tehdä koko maan hedelmättömäksi. Ehkä se myrskyn minuar olisi halunnut koko maan ainaiseen myrskyyn. En tiedä. Ja te olette tekemässä niillä sivuilla nyt mitä? Celestilin seuraajat antoivat ne minulle. He välittivät ne minuarien kirjastolta, jotta olisin voinut viedä ne turvaan Satapurteen, mutta sieltä suunnasta mereltä se minuar tuli. Se ei liene turvallinen suunta. Minä aion viedä ne Celestilin seuraajille takaisin. Heidän vanha järjestönsä, yhteisönsä voi suojata niitä tavalla, jolla minä en vain pysty. Kipinä ei pysty ratkaisemaan tätä. Se on jo miltein sammunut. Onko mitään mahdollisuutta, että raudoittajilla olisi kenties turvallisempi säilyttää näitä tekstejä? Raudoittajat, me tuhoamme nuo, ettei niitä voi käyttää hyvään eikä pahaan enää. Olen minäkin niitä koittanut tuhota, ja sitten hän levittelee niitä sivuja, missä on vähän sellaista tuhkaa, ja sä näet, että hän on sytyttänyt useita eri tulen lähteitä, jotka on nyt hiiloksella kynttilöitä ja tulisia hänen asunnossaan. Mikään, ainakaan luonnonvoimainen ei tunnu niihin pystyvän. Minä en tiedä, miten ne saisi hävitettyä, ja minua huolettaa, että te olette vaarallinen, häikäilemätön, julma taho. Me koitamme vain auttaa. Niinhän te sanotte, ei mennä siihen nyt. Mutta te olette myös kohde niille kaikille minuareille, jotka ovat vielä jäljellä. Liekö teidän torninne edes tarpeeksi turvallinen? Sinä voisit auttaa. Ja näillä, minne olet sitä viemässä, niin se olisi millainen paikka? Hän näyttää epäröivän. Hän haluaisi luottaa suhun, mutta ehkä Aurelion suostuttelu, mahtaakohan se riittää? Ei riitä. Minä en ole oikeasti tässä asemassa, mutta vaikka minä haluaisin luottaa sinuun, minä en luota niihin, jotka kantavat sinisiä takkeja. Ymmärrän täysin. Onko se turvallinen paikka? Onko se Uskon turvallisempi niin. kuin raudoittajien torni? Kirjastolta ne ovat tulleet, Celestilin seuraajien huomasta. He lähettivät ne, koska luulivat tämän olevan turvallinen tie, jos minä vien ne heille takaisin. He tietävät toisen tien. He varjelivat kirjastoa ennen sotaa ja pääsivät sinne sodan jälkeen minuarien sieltä lähdettyä. He ovat edelleen ainoa taho, joka voi suojella vanhaa tietoa. Aurelio on seurannut tätä Navrenia nyt jo aikansa ja haluaisi käyttää nyt valheenpaljastaja kykyään. Haluaisin lukea, että uskoko Navren tähän todellakin vai onko hänellä itsekkäät
tarkoitusperät? Sanoisin tässä kohtaa, koska olet tosiaan jutellut hänelle jo niin pitkään, että pelkkää kykyäsi käyttämällä pystyt päättelemään, että hän vaikuttaa syvästi järkyttyneeltä tämän Minuarin voimasta, minkä hän on nähnyt. Ja myös veljen menetys varmasti painavat siinä myös, mutta samaan aikaan se on tuonut hänelle uuden suunnan ja hän itse vilpittömästi uskoo tekevänsä oikein. Minä haluaisin auttaa. Mutta jos muut raudottajat tietävät siitä, niin Ota minut sitten, vangitse minut, vie minut arkun kanssa ja sitten päästä minut menemään. Sinä olet raudoittaja, voit käskeä vartijat syrjään niin, että he eivät näe, minne minut lopulta toimitetaan. Sinun sanasi on heille laki. Sinä voit päästää minut eteenpäin ja sitten ne ovat turvassa. tehdään niin. Ja hän laittaa sen arkun kiinni, antaa sen vähän niin kuin sulle ja hän myös tarjoaa käsiään niin, että kaikki raudoittajat kantavat kahleita mukanaan, niin sä pystyt kahlitsemaan hänelle kädet selän taakse ja johdattamaan hänet ulos, missä nämä muut kruununkaartilaiset odottavat. Ja mitä sanot heille saapuessasi? Näet, että tää haltioista vanhin, et voi viedä häntä. Ja sit haltijakielellä edelleen Navrenon, vanhin, tämä on parhaaksi. Celestil varjelee, luota minuun. Ja sitten tää vanhin katsoo järkyttyneenä, mutta nyökkää ja antaa teidän mennä. Vartijat lähestyvät teitä. Näenkö muita raudoittajia? Tässä kohtaa sana on kiirinyt ja Eltrid ja Nial, te olette jossain vielä kauempana, mutta näet heidän etäiset hahmonsa kaunokorttelin toisella puolella. Riippuen reitistä, minkä menet, eivät välttämättä vielä näköetäisyyden päässä. Vartijat, Kyllä, viekää hänet selliin. asia hyvä. Ja he nappaa kiinni. Aurelio pitää arkun. Navren Sanoo kattoo hiljaa sua. haltijaksi. Pahoittelut. Ja kääntää katsensa maahan. Ja Vererna Varna! Ja hän alkaa huutaa sulle haltijakielisiä sadatteluja, kiroten sun sukusi, syntyperäsi, kaiken mitä sussa on. Ja vartijat kantavat hänet rimpuillen pois. Ja Eltrid, Nial, te liitytte Aurelion seuraan. Aureliolla on nyt sadonkirjan sivut hallussaan. Sinä sait ne. Niin sain. Ilman tikareita. Miten? Puhumalla. Aurelio sanoo ja lähtee. Puhumalla. Näetkö Nial? Tikareita ei aina tarvita. Aurelio lähtee muutaman askeleen edellä kävelemään ja kenties pyyhkäisee hiukan kosteaa silmänurkkaa. Ja te alatte tehdä tietänne takaisin Davrenin linnaan. Te olette saaneet teiltä kadonneet sadonkirjan sivut. Te olette saaneet sanan siitä, että Gustav on toipumaan päin. Ja palattuanne linnaan odottamaan, niin 1,5 viikon jälkeen palaa kivinokka kirkaisten tuoden sanan aivar poltetulta. Ja tuo kirkaisu on ensimmäinen asia, minkä Gustav kuulee, kun hänen silmänsä vihdoin raottuvat. Vaan siitä me jatkamme ensi kerralla.